Yksi syy nilkan alueen kiputiloihin on ulkokehräksen takana ja alapuolella kulkevat peroneusjänteet. Niissä voi olla repeämiä tai tulehduksia. Tässä anatomisessa kuvassa nähdään, että peroneus brevis-jänne sijaitsee etumaisena ja sen takana sijaitsee peroneus longus-jänne. Tässä seuraavassa kuvassa nähdään, että niissä olevat repeämät ovat yleensä pitkittäisiä. Ja tavallisimmin repeämä on nimenomaan tässä etumaisessa peroneus brevis-jänteessä. Ja repeämä alkaa malleolin kohdalta ja jatkuu siitä eteenpäin. Seuraavassa kuvassa minulla on magneettikuva, joka on poikittain jänteen kulkusuuntaan nähden. Tässä nähdään, kun vien kuvapakkaa ylhäältä alaspäin, että etumaisena sijaitseva peroneus brevis-jänne on kaareva ja kuvapakkaa alaspäin vietäessä se jakaantuu kahtia. Oikealla sijaitseva osa jakautuneesta jänteestä muuttuu vaaleammaksi. Tämän tyyppinen tilanne aiheuttaa potilaalle epämiellyttävää tuntemusta ja turvotusta ulkokehräksen kohdalla ja sen etupuolella. Pitkittäisessä leikekuvassa jänne näkyy haljenneena. Tästä on merkkinä jänteen sisällä näkyvä vaalea ohut juoste ja jänteen ympärillä on nestettä. Vaiva korjataan leikkaamalla. Jänne parsitaan kasaan ja niin siitä saadaan jälleen yhtenäinen rakenne. Ja tämä lievittää ja poistaa potilaan vaivat.